näitä oikein. Se on 5 minuutin signaali ja sitten minuutin signaali. 5 minuuttia, 4 4 minuuttia, minuuttia. minuuttia ja start. No on kyllä ihan selkeät Tuossa nuo on ihan selkeät ohjeet. ohjeet. Tässä on vaan toisaalta monta käsiparia, niin kuin on ihan hyvä olla. Että vaikka no jotkut klaaraa sen yksinkin. Meneekö yli? Eikä. Käännä vähän oikealle lippuun. Hyvä siinä. Toiset ei ole ihan linjassa. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt! Hyvä, kukaan ei varasta. Joo, ja sitten lähtee käänteisesti tai uudestaan. Kasipallohan lähti vauhtiin. Eri luokka. Mitäs toi on, mikä Ruotsin rekisterit Se on tuli? se kasipallo J80. Jaha. Ei No ole se kulkkisenarin. Jaha, se on se. Se menee lujaa. Se tenakkeri on niin valtava ja kevyt vene. Niin. Joissa varmaan suosii tämmönen kevyt keli. Joo. Se oli 4 minuuttia. Tämä on 2 lähtöä. Joo. Joo. Kumpaankohan luokkaan tuo kuuluu? Niin. Kyllä kai se on tuohon ensimmäiseen. Kyllä se vähän siltä vaikuttaa. Ei saa pinta ylös. Vai auki. Joo, hyvä. Onko täällä luettelo veneistä, jotka kuuluu mihinkin luokkaan? Ei. Ja se, Ei ole vielä tuossa. Me ei ole itse asiassa minkäännäköistä veneluottelua nyt tässä. Meillä on vain numerot ollaan. niin te olette pannut itse tähän ylös jo. Joo, sille myökin ollaan aina Joo. tehty. Mä ajattelin, että niinku, että ne on kipparikokouksessa silloin aikanaan ilmoittautuneet, ketkä on mukana. On. Että voi olla Kyllähän niinku siellä pitää, joo, kyllähän siellä pitää, luokkakohtaiset listat, nimenomaan joo, kyllä. niin silloin pystyt valvomaan. Siinä ei vaan sit listaa, niinku, se on aika hidasta niinku sit löytää se oikein, sit kun niitä on monta venettä No tossa. joo, Et toi on tietysti, ihan mutta- kätsäsysteemi laittaa noin. Ja sit siirtää ne tiedot vaikka siihen. Mut sit se on hyvä, kun ne toiset, kun ne tuntee noi veneet, kun ei meidän tunne, että mikä vene on kenenkin, että joutuu noin purjen numeroilla pelaamaan.
tosissaan vähän hankala, kun ne on näköjään uusia, niin ei mene noihin reikiin. Täytyy virittää jonnekin tänne se. Joo, ja täytyy vielä katsoa ja kysyä, että missä. Paljonko näillä viime viikolla meni, kun liastaa? En tiedä yhtään. En ole Vielä katoin lehdestä niitä tuloksia ja sivuilta, mutta me vaan ihmettelin, kun Kilu tuli niin nopeasti kotiin, että niin kuin hyvissä ajoin, että meni aika nopeasti. Niin, mikä tuo 4-2? minusta joskus hyvä, kun on uutisia.